tässä tästä kauppaa. Ylirakasta kyllä. Mootterot. Do you want to try to wake up? Just a kiss. Me? Just a kiss. Me? Yes. Yeah, You're just a the kiss. prince. Yes, right. No, thank you. It's free. No, thank you. Do you want to try to wake up? Just a kiss. Kiss her. No. She's not English. It's not your first time. Yeah, come on. Just a kiss. That's right. It's free. Ja vitsasta no. Mikä on? Levitä. Ei ollut sulle. On sulle. Mulla? Mä makasin maha siis. Me too. Valtteri vittu. Ja. Thank you. Have a nice day. Thank you. Niin mä Paras, annatko tasella? Nyt sinun oma. Anna minna. Kuidas maitse? Oi, No. sitä kättä sitä. Ei saa, kasvata pulkkasin. Maitse pataa.
Külv on. Vanaisa. Yksi siellä tosta tulee. Nagu roti vajas.